Ainakin main base. Meka... Ai, vittu en hitaan. Osuin. Yksi jäi, mutta mä jäin. Voi onnistua. Ainakin Otetkaa se mökillä oleva. Kaksi arroviileenti tänne. Joo. Ei vittu monta! Se jäi, yksi jäi. Tässä alhaalla yksi! Juu. Se on Osuin yhteen. Joo, ja alhaalla. Sitten. Sitten jäi. Oi, mä otin rellu. Mä saan Kaikki nyt. Ei luut. kai. Tää vittua yhtäkkiä vetää. Ei, kolme äijä. Tästä meidän vuoren päältä nää mun friikat katsosta. Joku hakkaa jotain. Tätä äijä hakkaa kiveä. Sekö suuresti? No se on vaan varma. Mä teen mulle päkiä lähelläkään. Kelluko kattoo? Koitin mennä takaisin niin mutta pakoon. No mä kuolin siihen Hispultainen tasoa vielä. On kyljestä. Mä nyt vittu koitan jos mä vittu selvitään vittu elossa. Onko niin pahat tilanne? En ole. On koko ajan ollaan sitä. Olen ainakin ready to go. No niin on minäkin. Mennään. Ei tuosta niinku kipittämässä. Onko se tää? On se. Ja rappas lähti vetään nyt. Ei oo tämmönen. Tää enemmän distance. Näyttää palattua. Osuttu kolmesti. Neljästi. Yksi jäi! Tää aivan pullo. Jäi! Kattokaa kaikkien body. Sekä on helppoa kun ottaa, että ne on reporteleja ja sitten jos ne on bännätty, niin sitten... Mä saan siellä mä mein ja...
Vittu tää vie paljon sprintiä täällä. Joo, mutta älä lähde vielä, mä tuun näyttää sulle jotain. Läykki. Tuolla Valleen takana. On mun ihan OVn. Yksi joku jäi. Taakse spawnus. Se... Mä sain vaseen, ei tästä oo mitään se. Varokaa näyttää. Tää, kenellä on paljon luoteja, rikkokaa tää TT. Mulla on HV. On Nyt tää. pitäis äijät ottaa irti, koska hyvä. Tää on. Mun HV vaan. Ei tarvii varmaan, ei tarvii. Ammu vaan. Ei siinä mitään. Tämmönen äkäinen cleanappi. Vittu ihan sentin päästä. Joku ajaa. Mitä vittua sä luulet? Sä raid. Onko tuolla puolella? Over-kuvalamme. Joo, holda still. Päivi kattelee vaan ympärille. Lähä vitusti planttereita, me napataan kyllä noikin Ammuko talteen. sitten suoraan kun tuo lattia menee rikki? Over-sä. Joo, voi tampua. Mitä nää sen TT? Mun mukaan. Tää. Meille mitään hajaa mistä se TC on. Se on niinku aivan niinku teillä tietämättömillä. Se on varmaan jotain softside-hommia. Joo, niin. Fertiliseriakin ihan vittu. Hei, ne on Atlaset TG2 täällä! Ei. Tuokaa yksi raku mulle. Joo. Joo, mä haluan... Ne lähti. Kesäpallon mailla. No niin. Empty. Tuo ihan vitun tyhjä tää ainakin. No ne taisi lootit olla just tuolla toisessa suunnassa. Mitä rupataan? Vasteelta. Itseni kolmesti. Jäi reagoja. Rappu tulee. Tulee Valle. Tulkaa pois. Vittu se oli paska. Mä tapoin sen äijä. Triplasin vittu tonne. Nekin heittelee noita. Juokse. Mä holdaan. Ei oo ketään enää. Toi on tunee vissiin toi näkuuna. On tunne. Tuolla lisää nakkeluuttaa noit vittu. Ei, heduti. Mulla on 10 laakia enää. Mä koitan vaan juosta passaa.
jotain vittua. Saat se sun backpackin? Kauppa käyttää vaan. Tos vitu metikö se on vihu? Mitä sä olet vittu? Siinä levi semmonen homma, että mä en oo vielä tuotantoa tällä kertaa, pitää vähän tänne päin tulla. Aha. Joo. Ei nokkata. Nyt pelataan. Niin, että tää on hyvää tunnetta. Tarvita. Eli semmonen... Kurt BTR. Mä oon oikein jännä. Aimbottia sille ei ainakaan ole. Siis jos rekit mulla ei Open the door. PP2. Kaksi riveä tupaa. Siellä PP alla. Minä alla, niin sinä on bokseja. Aitoja. Kiittelijä on. On vuoren päällä jotain. Sepä. Joo. Hyvä. Mä sain advancedin. Tulee äijä tuolta alhaalta. Tukku levi vittu. Sieltä päin. Pois, lähdetään vittuun täältä.
Joo, no niin, nyt mennään. Etä. Ei anneta näille vittu mitään. Rupuukin teillä takaa asia vittu. Не надо рейдить. Зачем вы с калашом залезли на мою крышу? Вы хотели что делать? Harpea munkin homma tekisi sit. Diivi tuli. On tuolla. Mä ammun ton auki, sä meet ja ammut. Niin, ammutaan rakuut sinne alakertaan. Jo, tää on droppiholmi, mitä sen jälkeen ei oo mitään olla. Mihin sun mutka?
TC sieltä. Tuo ei oo TCtä ei. Aha. Herähän meihemmin. Ainakin pätkänä. Kyllä vittu köyhiä. No mikä puoli? Tuu katso, mitä vittua? Mitä vittua? Vittu nous, kun mä näytän... Tänne puuttuu. Ohoka. Oh yeah, nice. Okei. Ei sille. Se on siellä. Tuu. Siinä on kaksi. Siinä on kaksi. Ja Wolfella oli se, mulla oli ne rakot siinä, oota vittu tänne. Joo, hyvä. Siellä on toinen vielä. Vittu, timerilla. Mä äsken hakee uudenkin. Moi. Mä menen kattoo alle. Tää on niinku nyt mennä hemppipeessin puolelle. Missä sä oot jumit? Joo, mä menen takas paseelle. Takas paseelle. Joo. Mä menen katolle. No 6 kitti. Putkea! Yhden tulee vielä. Jäi. Noin. Joo. Vittua. Tuli helvetti, miten monta noita oli? Tähän, katsoppa, on niin paljon parempi AK kuule. Katsoppa tästä maasta. Ja niin paljon parempi. On muuten hieno. On hieno. Mistään saa? Ei oo mitään goodie-hommia. Se on se Twitch drop edelleen. Ei mulla oo. Vai Wavy Ei, mikä, kenen AK? ei mitään vitu gooner-aakoita. No, tuli väärä äijätä. Ei mitään gooner-aakoita. Tuo on hyvä, joo, tätä mä käyttäisin. Mä käytän pelkkää temperedia. Oma lemppari aako. Se vittu meidän base ympärille ja... No, don't shoot, älä. Aukis täältä. Mennään. Käyn kattoo. Jotain kukkia täällä. Pihalle.
Joo. Nyt on kiva tässä 2 jos pelaa. Tähän tulee. Joo. Jäi. Nice. Leivi auto. 2. Yksi kiipeä ylös. Ei ollut täällä. Mikällä oli? Tää uutta. Mä jäin Ode. Koko se. Jäi. Täällä oli vielä yksi äijä vielä. Kuinka puttikaa sitä äijät? Onas. Kaadetaan. No asia marjoja. Mitä niitä pensiä on? Se on pihalle joku oma rakennus. Voi vaahiboksi niitä. Mulla on reppu täynnä. Joku heitti naat. Eipä juurikaan. Vielä meillä kuuluu. Ei joku paskapaa. Mutta se näyttää siltä, että siinä olisi kyllä joku grieffikin ihan. Joku jeittiläistä tihetua veteen. Pisti Reinan tyymit. Kato saa. Mun face-mapkin. Pääs. Ei, se oli auto. No joo, 4 mikä avata vaan. Okei. Nyt se on kumminkin vaan sellainen, ei siellä oo mitään. Meidän reidattiin tää. Niin, just tää edeltä. Nyt. Mä kuolleen vihu. TC auki. Ui jumalauta kun perriä. Ei perryt, mutta ei. Kato, tää on hyvä boksi. Lord. Onko lupaa tietää päätty? Me, motherfucker. Eipä joo. Come wait to me, motherfucker. I have a lot. No ne. Jumalauta ei oo tarpeeksi paljon. Kavetaan. Tänne puskee nyt. Tuossa se on AK. No, mä kiipeen varmaan. Mennään vasteemmaan. Mistä tää jäit? Katolle. Leivi mut voi nostaa. Noin avatalle jo. Luulla tää tomppa. Tuolta tulee 4 jää lisää kittejä. Kaukaa, pakataan. Ei, dipota. Sulla on AK:ta ehkä. Päkkiä. Kuka vittu. Joo, Nakka tomppa. Me menee. Äkkiä. Ota tomppaa ja ota siitä vittu bodilta mitä siinä nyt onkaan. Joo. Mikko nakkaa droppaa pistolan maahan nyt. Tänne. Niitä on joku 4 vittu.
Mitä vittu? Mulla ei mitään, mulla ei ammuksia ollenkaan. Yeah, boys. Are fucking. Vittu tää lagaa niin paljon, ettei oikein. Liveä, mut tippuu vittu hentaa animetti tyysinä. Ota nyt näitä. Kun sä oot paikallaan, niin kato, pysyy paremmin tuo. Nyt näkyy vähän paremmin, joo. Ihan mediikka. Tossa. Kyllä joo. On hieno. On hieno. Laitetaan. Ei oo. Ei sillä Mitä päällä. tänään- Kyllä tää on tullut. China #1. Joki. No joo. Menossa läpi jo. Ei, se meni täältä puolelta vissiin. Eikö oliks sillä toinen puolella? Big drilling! Big drilling! Why is my capsule taking so fucking long, man? Hii. OV siihen. Heitä uus set. Heitä uus set. Ah, noniin. Säin. Joki alaspäin vaan. Todella rakuin lisää, vittu! Loppu jo, loppu raku! Loppu raku kesken! Okei. Meneekö tämmösen perteilyyn nyt tässä Mikä? rakkuun? Et ois tappanut sitä! Pari rokkua ainakin Mikä ulos, tarvii mikä vielä ulos? sätselee. Mä vaan kämppään tässä, ne ei tiedä et ollaan Ines. Mikä ulos? Siinä kompaadissa on rokuja. Ei tiedä. Ragnarista. Onks sulla lisää noita... Ei oo, mä menen suoraan Ineen, mä menen Ineen. En mä tiedä onks se auki. Ei mennyt rikki! Se oli mun vikana, että Meillä yksilläkään huonosti kohta. Ja ok vielä. Noni. Niin on. Ines. No. You fuck! It's my house. Not anymore, not anymore, anymore, not It's anymore. my house. Bye. It's my house. Ui vittu, tossa on... Guys. Oi mä jäin! Please no. Ai vittu kuolin. Ihan full cheat. Siitä, Joo. siitä. Mikä katolle, äijät. Tornibössi. No ei. Ehkä kuuli. Mulla ei aseita. Eikö olla? Vittu mikä No tähtääkö vittu droppi tippu heti vittu. Ei mullekin tuli vaan vittu tuplat. No vittu Pysy legiin. kiinni. Ota ammo. Kuka? Ota toinen ase vaikka ja tyhjennä siitä hipaas. Mulla Mikä ei ole toinen? yhtään ammoa. Lapaanko 1, 2, 3 tää? Oli siinä puskassa siinä. Vittua mä sain paljon. Mun kitti on ainakin sulkanut. Eikö toi kuin toinen? Me 106 metriä! 106 metriä! Ne on kaksi cheateria. Mä oon sit yksi taas katolle ulos, vittu kun ne puskee, on se paskaa tässä. Lupa, mitä sulla oli invitsa? Mitä? Mitä sulla oli droppi invit? Ei mitään muuta kuin kitti. Hyvä. Noniin. Okei, Tästä vähän liittää. Käsi. Joo! Että ampuuko vittu lujaa? Vieläkin tässä raide. Ne legit odottaa, että me aukastaan tuo base. It's my house. Guys, it's my house. Please no. It's my house. Guys, It is? no, Where's your house? guys, Where? Help us out. Where? guys. You have access They to are it? fucking full cheaters. Oh, What the fuck keep you that mean open. help them out? They are fucking full cheaters. Again. Ooh, how this old account now. Striimistä. Ampu Yo, come out, pussy. Come on. We know you gotta demolish it. It's our shit. Come on, we're just gonna raid this shit back. Bro. Raid it back. You don't need to demolish anything. I'm not raiding it back. You gotta demolish it. What do you mean? You ain't gonna demolish it? We know you boxed yourself in there. I'm just Come gonna put drop boxes. Fucking idiot.
Eiks mulla oo päki? Guys, can I please have a gun? No, mulla on päki, mulla on päki. Mulla ei anna mulle mitään. Mä löysin. Missä mä vähän alas, minkälaisia raidikoita. Jarruppaa otetaan vai? Mulla ei oo mutkaa meinaa, että... Ei tässä niinku näyttää. Näiti. Ei tosta. On niillä kahta turuja tolla näkyy. Jyväjämmari, että täällä on luutit jossain tuu toinen. Jop. Mä voin. Ne availee nyt oveita. Niillä on kyllä menee... Joo. Innarit auki. Joku menee breachia. Breachit. Ja mä oon on. Se on minun. Joo, sieltä antaa hiittiä. Tää meni rikki. Kaksi vesiä rikki. No, joo. Droppi vaikka inee. Okei. Se on auki. Jäi. Väistä leviin, mä rikon pakit. Lopo ihan viho. Kaikkia, meillä on korre. Vittu luutit kaikki. Täällä on ihan vituttu luutti, ihan vituttu luuttia. Aivan järkyttävää. Jäi. Kaikki, joo. Mikä alas? Ei alas niin vaan. Reppujengiä alas. Alakertaa. Ai. Kyllä outo nimi kyllä kielemättä. Joo. Joo, mä oon myös täällä. Vasemmat Yksi puolella ei menee. meissiin. Yksi tulee vasemmat puolella meissiin. Sitä ammutaan. Ihan vitun loaded. AK-70. Tuolla kirjaillaan. Missä? Mutta mä jäin. Se tulee sisälle. Hollakaan noita Mä jäin. Nice. Avaa vaan se. Mä oon täällä alhaalla, varo. Älä vielä avaa. Juu, mä otin mikroon. Mihin mä jäin? Vittu. Ei vittu. Mulla on ihan vittu invi täynnä ja reppu täynnä. Joo, mulla ja mä käden vaan.
näköjään. Mullakin on holdit. Mä tuun backiin. Extra aseita aatemiin. Mä tuun nyt lisää maasta, kun näitä saa. Sai aukoa. Joku tosi iso launcheri ja joku todella iso! Joo. Ota heittimä. Ota HVt. Tulkaa vaan backiin äijät. Jengi vaan backiin luuttaa. Jep, jengi vaan backiin, jep. Joo, mä lähden nyt depoon, Joo. Okei, mä seuraan. Olihan siellä. Bay Harbor Booster. Mitä? Oliskaan mitään. Näyttelin tästä. Stop, lie, idiot! That's not their base. That's other guys. You lie here. Why you lie, my friend? That's Napo base. Ei tarvi. The other one, it's Napo base. Häh? Ai tämä vai? Kyllä akku takana. Mitä vittua? Missä ne mukana röput on? Täällä mitään ollut saatana. Eikä Missä tunne ne röput väliä. oli ekaa kerran, missä ne oli nähnyt ne? Tunne. Miko? No vittu. Kerro. Olla mahdollista, että näillä on semmosia pään yläpuolella olevia bokseja jossain. Ja itse asiassa kannailen täällä kyllä vittu sen minkä mä niinku ehin. Sitä mäkin tiedän. Mä en vaan löydä. Mä voin tulla lentää. Joo, no onks mä backpackin? Joo. Ihan samaa, mutta mä voin jäädä tänne katolle. Explolla pitää ampua nakut, pitää näyttää dominanssi. No pitää kyllä vittu kaikki nykyä irti täältä peiltä. Kuka tulee kyytiin? On täällä kyllä ihan ylällä. Kepobokseja tehdä. Ei, mutta täällä on näitä niinku tämmösiä parreli... Ylältä päästä. Ei pääse näihin kaikkiin. Ei pääse itse asiassa yhteenkään. Saatat jonkun ihan minimaalisen määrän lämmää kuitenkin. Rypaa yhden rakuja ja loput ammoin. Akrokka! Mä jäin! Sammuudet! Joo vittu! Mikä puolelle vaan! Mikä se vaan lähtee pois? Ei vittu, se vähän lähtee väliä. pois. Погнали.
Mikä se sai? Ei. No jäkkä, ei. Kaksi no ei. Vittu! Ei mä jää mitään! En tiedä, en usko. Jumalauta nää P2 ampuu nykyisin kovaa. Ei lentää vaan sentään. Löytyykö? Kaikki löytyi. Mitä tuli? Ai yksi silu vaan. Ai yksi, tasan yksi silu. No kaksi kakuu vittu sinne tänne. Siitä vaan ykkösen ja kakkosen väliin. Ne saattaa siirtää tänne oikeeseen päätöön ja sitten luutteen juoksee koko. Takasin sen tuolla. Naattia. No siinä. Katolla. Se 4 rokuu tohon, niin ei voi siiloa ainakaan valleja. No joo. Kattokaa, että ne ei saa niitä kittejä, mitä teillä on. Joo, älkää menkö turhan lähellä. Tuolla on kittejä maassa kuolleena. Vittu mä jumista, ei jumalauta nyt boksin pätkä. Kun tulee kakkoskerroksen työntää mua. Mä oon tullut sunkaan katolle kans. Alanko mä nyt rokuttaa jotain vai? Otaks mä nyt sen hökärin siitä auki vai? On 2 HP, mikä tää seinä! Ammu sitä vähän! Se antaa mulle coveria vittu. Ei anna enää. Tappas switchit Miku! No turrettia siellä vittu nyt etuovelle vaan. Jokohan veti mun kittiä. No voimme. Se on täällä. Se täällä niin. Kyllä se HV kannattaa. Ken toi hajoon? Ei tullu hit. Mä jäin. Ovet. Tää mitään järkeä vittu. Mun tulee lädyttää. Ai vittuna. Kyllä heitit. Heti lähtee. Nyt kaikki meidän kampaa. Vittu näkin täällä ihan...
käymään. Vittu paska, se on sehän niinku vittu rokuut ihmistä. Backpackillinen rakku ja älysikö tullut vittu. Mulla on 200 sätseliä, se on paljon! Sätselit on saatu nakuutavilla oli EOK. Leivillä oli varmaan joku klippi päällä. Fulkittiuksemme ja tornia päin. Mitä tää tulee se raidaamaan, saanko kysyä? Kattokaa mun striimiä, cheattaako toi äijä? Se lentää! Mitä te miette Tulee tänne vittu nakuun, ai että. Ai että. Ai että. Kyllä on. Vittu. Ja mulla meni moteeseen. Mä ilmoitan tunneeleissa vaikka linjoja. Tuonne HV, en minä vittiin. Näitä turretteja on täällä ainakin YKK. Ainakin 3 vittu. Enemmänkin. Siis craftaa vaikka paikkoja, joo. Sen 6 paippia, noniin. HV, tässä on 2 turua jo. Onko teillä GPtä, että voi tehdä ammua? Kuka vittu? On siellä vielä muutamia turu, vaan menee rikki. Palaa. Ja lampu äsken. Mites vittu me päästään sitten sinne? Kierrä se. Ei siellä oo... Älä ammu vielä. Tarvitaan tuon sotiksen exploitut tulee tänne. Mitä helvettiä? Aha! Ajaa! Torokaa! No, tän! Siis. Miks? Armoreita. No, sit siinä. Elää nyt, ei meillä vielä surreetää äijää ihan vituta. No niin, nyt ollaan TC-huoneella. Ei jumala, no AK. Boksia söi. Siellä on mun pitkä. Alalla, kattokaa oikealla. Kattokaa oikealla box, on siellä sufaa. Kuka kato? No, kato, vittu kombat. Katso nyt se oikea ala. 6 paikkoja, näillä on rokuja. Näyttäkää nyt se oikea ala, saata. Ei, siinä on oikea ala. Puoliboksia suffaa. Ei kyllä ihan uraa. Kuuluu. Kyllä erittäin jännittävää. Ei niin kiva. Militunnelle. Ai nyt mut pumputtiin, nyt mut pumputtiin. Joku ottanut sitä. Ai just nappasin sen. Joo.
Vaan, Timo. Me tonne vasemmalle, se juoksee tuolla. Se koitti juosta niin vittun kovaa karkuun. Joo, silloin oli joku 3 pelaajan lootet siellä. Sillä oli patrooniloutteja. Tää jätkä jäi Voltin kattomaan. Nää on ihan vitu. Eiks kattoo meidän puolelle? Ehkä seuraa mua. Nyt on sun puolella. Joo, niin se näki. Ja huomällämkää. Niin. Se on sit sun pitää jäädä istua sinne vittu. Ja vittu tästäkin veisses nyt. Missä se on se homingki? Ota homingki. Leivä ihan himaa, mulla on homingki vaan. Pystytkö sä? Leivi. They've been doing this for 3 days. Ei jumalauta, se vitun idiootti istuu täällä. Tää on joku joa. Istuu tuo vittu jossain pussissa. Aja himaa, niin mä ammun. Häh? Tujumaan katolle. Mä näen kyllä tuun. Mulla on homingin kanssa. Mä ampun homingin kanssa. Ammun niihin. Osu! Jäi! Ei jää! Joo, osu on... Ei jää. Vittu. Sitten kun tässä jää... Se vittu räjähtänyt. Eikö ne tippu? Ei, se saa palaa se vittu. Siis some, ei. Parrikadeet vielä ottanut. Tripla päällä.
Ohjassa.
No juu.